Ketka, Stakes 6 vai? Ja, 5. Joo, Stakes 6. Tässä. Taitaa olla toinen bossukko. Tässä kentässä. Tästä kartasta selvää, minne mä niinku oon matkalla tässä. Pääsen. Miten se yhtäkkiä tolleen peli päättää, että se et saa pitää muuta kädessä kuin tuon? Peli muuttaa sääntöä. Mutta kun pari kertaa on se avannut mun mielestä ihan ilman, että sulla on pitänyt kortti ollut kädessä. Tai sitten mä luulen, että se on tehnyt sille. Ryömimään näistä on nerokasta. Tää on niinku tää liukuhihna helvetti, mutta niinkun pääst ite kulkemaan täällä vapaa. Suunta kuitenkaan. Vai pitääkö tänne mennä?
taas täällä. Se on vähän lisää rahaa. Juuri sain myytyä ton kotitaatteen. No niin. Mitä saa? 80. Itse oot tehnyt tuolla kotitaatteen tuolla ihan pitkiä. Reitti näyttää vähän kartsussa kahlut. Hetkonen. Mitä tää sen tonne? Voi olla, että Metal Gear 1 ja 2, kun se oli mitä streamissä, niin joudun kyllä käyttää valkotruutta sen kanssa. Tän nyt uudestaan nähdä niinku katto minne vittu mä niinku menen matkalla tässä. Joo, se sit päätyy tonne, joo. Mitä mä hyödyn siitä, että mä menen tonne? Ja sit liukuhinnosta ei pikku pääse kävelemään pois. Tässä on pakko liikkua. Tuun kohta takaisin. Joo, tää menee taas tämmöseksi. Kikkailen esimerkiksi taas.
takaisin kaasuhuoneesta. Tästä vittu tuli yhtään mitään, kun tää oli semmonen sokkelo, ettei mitään rajaa. Otan tosta. Lukee, että, niin kuin, että ei tuossa nelosesta niin kuin, ole mitään hyötyä. Ja sen kun ajattelee, että tämä niin kuin, numero on, minne pitää mennä. Ei tuossa nelosesta niin kuin, ole mitään hyötyä. Vaateet laskee silleen, ykkösestä mennään kakkosen, kummasta nelosen nelosesta. Se päätyy tohon neloseen. Miten se vitonen sitten nyt oli? Tuo nurkassa. Missä nurkassa? Mikä kuva? Tuossa, tuossa oikeassa kartassa. Missä liukui siinä paskassa vai? Niin. Missä on ollut viton? Missä sä näet vitosen siihen? Se näyttää kutosena, mutta se on viton. Ai toi tossa? Se on viton. Suuvalla se. Niin toi niinku toi kolmosen vieressä siis. Niin kolmosen vieressä se on. Okei. Toinen. On kyllä sohkeita, tässä on hirveästi. Siis niinku vitonen, seiska. Ja se on kasi. Kasi on tuolla. 9 ja tos kyllä nyt kyllä on tota selvää niin kuin. Thank you.
jossa se on. Sitten sinne kaasuhuoneeseen. Liukuja teemme kuvaa tiettyä, eikö sä niin se saa männäpä sitten tähänkin suuntaan näin? Mitä jos niinku tää? Jännä, että tässä on, tää ei muuten ainut mappi, mikä on riivi siitä, että se on toinenkin mappi. Eikö tuossa, jossa, mikä se oli, Sotnissa oli se käänteiden kartta? Ahan mä voin ottaa alusta. Tuosta ei voinutkaan mennä tonne. Jimmy tulee kettulle. Exit on siellä. Kiireellä. Kun aivot oli ihan solmus, että minne mun pitäisi niin tässä niin mennä. Suoraan startti vaan meni. Ja toi vitoninkin on siis niin sanotusti kusetusta, sinne ei pidä mennä. Ei näköjään. Se on sitten varmaan suoraan kutosia. Miten mä hyödyn kutosesta? Minne mä tipun kutosesta? Tonne seiskaan. Mikä seiskasta menee mihin? Seiska on tossa. En mä seiskastakaan hyödy helvetti mitään. Pitäisi niinku katsoa niinku väärinpäin tää kartta. Se alkaa lukea, että niinku, pitäisi aloittaa niinku lopusta ja laskee niinku taaksepäin, mikä on niinku oikea suunta. Eli 13. Mistä mä päädyin 13? 13 on toi, liukkuisen tuossa. Noin, elikkä mun pitäis niinku tulla 11. Noin. Mikä toi C on? Ration. Se on rationi, okei. Okay. Toi liukuhihna. Pitäis mennä tonne. Toi laati ton paikan läpi, eli kasiin. Kasista. Toi alueen läpi. Tuolta tonne. Tuosta. Aahan. Mikä A on? 19 pääset suoraan sinne huoneisosta pääset, mutta 13 se yksi. Joku inassa pääset niin, 13. Joo joo, mutta katso, mistä mun pitää siis mennä vielä eteenpäin sitten. Mutta kun ei tässä auta se, että mä katson, mikä se on se, mistä pääsee sinne huoneeseen, vaan että pitää tehdä se reitti niin kuin laskea tässä, mitä reitti mun pitäisi mennä. Se A on vaan itse, niin... Niin kun menen täältä
tänne. Mistä mä sitten? Kolmonen on toi. Eikä mä vaan ton liukuhina helvetin tosta. Joo, eikä mä menen... Otas nyt tämmönen lasken uudestaan. Ysi. Puu tonne, sit menee... Tonne. Eli on mun takas 8. Niin kolmosesta, elikkä... Tässä vittu sekosin taas minne vaan menossa. Miten pääsee kasin tässä? Eli nyt taas sinne ihan sinne niin kuin alkuun. Nyt mä suunnilleen ehkä tajun minne mun pitää mennä. Kun tässä on vähän niin kuin merkitty tosi turhiakin paikkoja minne pääsee, mitkä, mistä niistä ei sitten hyödy yhtään mitään. Se on vaan tekijä, joka on tehnyt, että on vähän kaikki mahdollista. Se on niin kuin merkannut kaiken sinne, kaikissa semmoisenkin, mitä ei tarvitsisi tietää. Että voisi vaan silleen, niin kuin, jos pitää vaikka sellaisen niin kuin nuolen tai sellaisen niin kuin sneikin, että me tämmöistä reittiä pitkin. Älkää mene noihin muihin huoneisiin. Että se olisi helpottanut mun... Että olisi helpottanut mun kartan luku ihan helvetistä, että olisi sellaisen niin kuin vaan janan siihen, että mitä pitkin pitäisi liikkua vaikka. Tähän pitäisi melkein printata tämä sivu paperille ja sitten itse piirtää siihen reittiin. Mutta tää on kuitenkin 2008 viimeksi tehty nää kartat. Niin paljon. Ja sitten Valktru tässäkin on aika paljon vanhempi. Suuntaan tonne. Tonne yhteen. Täältä tonne... Täältä tonne 9, elikkä... Ups, mä ammuin vähän, koska piti lyödä. Vahinko luukkuu. Kirjaimellisesti. Nyt tää peli soittaakin, että... Oot oikein suunnassa ilmeisesti. Oho, se on semmonenkin. Simi soittaa, onko se mäkkäri on lähelle? Missä ne purilaiset viipyy? Eikö se onkin Chris soittaa, kun nää viiveet on? Tunti olisi vielä peliaika, se menee raa nyt tässä vikas kentässä varmaan. Tässä kentässä varmaan, että vikat no, tunti ja varmaan. Tuke, joku makassa masterissa. Mut mikä on seuraava maratoni? Mikä on seuraava maratoni? Kukaan ei tiedä. Sitä on vaan ideoitu vaan vähän. Mut se olisi minimaraton, että yöllä niistä striimi kiinni, koska kukaan ei jaksa paljon. Tää peli kyllä oikeesti vaatii kartan. Tää on niin saatana sekasotkunen paikka, kun sit on huono muisti kuin meikäläisenä, niin oot silleen kukaan, että minne sun pitikään mennä täs? Tää on joskus projektissa Metal Gear 1 ja 2 läpitelu. Se menee pitkään, niin kun aloitan nyt. Ykkönen varsinkin on semmoista muistipeliä.
kakkossa tarvii niin paljon musta, että se on vähän, se on vähennetty niitä pusleja enemmän. Mm. Se on enemmän toimintapainotteista. Koska mä halusin nähdä kakkosessa varsinkin sen Grey Box-taistelun. Voi toistaa se on miinakieli. Mm. Mistä ne vaan puhuu siellä. Tänne. Kohtaan tulee se pölle. Täällä jos spoilataan mulle bossi. Tää on vaan pölle. En tiedä sitä, mitä on. Eikö se kertonut ne kuitenkin ne jäsenet siinä alun? Kerto, mutta ei sanonut missä järjestyksessä ne tulee. Hilmeen striimiin tänään. Mm. Se on varmaan tää Metal Gear Solid nimellä, niin se... Speedrunnaan MGS2-sta ja kaikki muut striimaajat tota striimaatta MGS5-sta. Ajattelin, että olet ainut, joka pelaa Ghost Babyä. Niin. Et uniikki. Nyt tulee Pussupatyry! Possutaistelu.
härön näköinen huone. Vitsi mikä tukkakin tolla. Saan kyllä pistää nähä urakala kieliä tukkaasi. Vähän niinku sillä tavalla, kun sellanen Psycho Mantis olevi näkyy, sillä on toi Nocturnal Combat. Sitten sillä on toinen nahka-asukin pää. Nahkatakki. In the darkness die. Pimeessä sitä armaan taista Night Vision kanssa. Vissiinkin. And Kohal, Osan and Kohal. Mitä onks te lukkeja, mitä ne oikein on? Osan. Ei löydä tätä osaa. Hän seittää tää flashbangeekin. Tähän on vammainen posi, että heittää tää vitun flashbangeekin. Mitä tämmösen kuuluis voittaa? Tää demonit on lukkoon. Olisikohan chattu mitä? Mä en ees lukenut pakkosleikkiä. Eikös tunne? Onko tunnilla? Hei, tää menee ihan peruskranuillakin silleen yllättävän helposti. Se on puolitoisen HP:stä. Tää lähti vaan omiin heloihin myös. Pitää käyttää. Miten? Sitten on taas X-hakkia käyttää. Piruin. Pippuhansi. Rank terrible. Se oli jotain silleen helppo posi, mutta tosi ärsyttävä. Se meni läpi. Granaatteja vaan silleen summan mutikas sinne päin suunnilleen, kun heitetään, kun näkyy silleen hetken, missä se pyörii, niin heität vaan stunninaatin, niin, tai heität vaan granaatin sinne suuntaan. Thank you.
Mitä hulluus maistuu? Etkö sä, et sä mitä hulluus maistuu? No. Tässä sä kerrotaan nyt. Oota, mä katon. Hulluuden salaisuus. Millainen maku siinä? Jaha, kertoo vastaan murhasta. Ei hemmetti, silvottuna löytänyt. Ei saa. Sitäkö se hulluus on löytää joku ruumis, jos taksuu? Levitettynä viipille. No, tarkoittako tämä sitä, että ei enää itsellä helvettiä? Ei ole. Onneksi. Seuraava on sitten 7. No tää on aika pieni kartta. Taas mennään taas takas 5. Sen mä voisin vaikka vetää ehkä ilman jotain karttaa. Ei tässä tarvii edes karttaa. Tää on niin. Tää itellä helvetti vaihti mulle päänvaivaa. 8 karttaa sitten aika pitkä. Kato ennakkoon 8 karttaa. En karttaa. Hyi saatana. Tää on pitkä. Siinä on aika monta osiot. Siinä mennään ränneissäkin. Mitkä kysymyksiä kyllä tuolla on ja arvotuksia. Vaikka se tekee kuolemaa. Se ei päässytkään taivaaseen. Ah, Laura. Over here. Hahmo takia jo liikkeen. Tästä ollaan launtsaamassa. Voi nyt pyhä vittu. No, miten? Onko sen taas dormus? Onko? Arvaa. Tottu, että turvallinen dormus. Taas tuurilla mennään vai? Ei tuurilla, ei taida olla vaan.
Ah, se arpoot on yli tosta noin kaikki. Jänni. Pääse muuta kuin ne ovipuzzle. Tää on vähän erilainen kuin se arpoto viimeisestä. Muudon tämän rannan. Eikö sitä viimeistä sitä vie? Sille painaa. Tuo ylin jättää aina kaksi ovea. Ehkä lähe. Ootko? Nyt on kyllä mystinen tämä. Ah, se tulee vartija. Se näköjään näyttäisi. Ei häneltä, se vaan kävelee juttu läpi niistä. Oi nyt. Se huijaa. Tää peli trollaa. Herra jumala. Tää peli trollas minun kirjaimellisesti. Mistä ei kirjaimellisesti trollas minun tää peli silleen, että aah, sä saat laatikkopuzzle, ja sit on silleen, että jeeei, tästä vaan voi kävellä läpi. Sitten jumalau. Se on varmaan tietyn aikaa yrittää, että siinä varmaan on vaihtoehto päästä silleen tolleen yhdistänä, mutta se varmaan sitten kun teet monta kertaa väärin, niin tulee tuo vartija. Herran jumala, toi peli trollaa kun. Hideo Kojima on kyllä salista. Tää Kojima tekemä peli onneksi kuitenkin. Eiks Kojima ole suunnittamassa tätä? Se oli vahtimassa ainakin tätä, mitä on suunnittelemassa sitä. Se on kuitenkin kertonut tätä ideoita. Trollataan tässä. Sitten kun ekalla niinku tuurilla olis vaan mennyt sitä läpi, niin sillä avaa korvaa. Onko se kolmas bossi jo? Mä näyttäis tän videopätkän tästä kohdasta. Mä tulleen tuolla. Aika paskal mind detector, kun ei tuossa erota yhtään, missä noin miinat on. Katso tota karttaa, ei sitä niinku erikkikään saa selvää, missä miinat on. Jospa se toimii nytten vasta, kun se kertoo. Se on kartta aika pieni. Niin, tuosta minikartta, kun taas on erikkikään selvää, missä ne miinat oikein tuolla on.
Ryöt vaan läpi. Älä ryömi vaan läpi tää. Haiti! Liku. Ui vittu on siis Metal Gear. Vittu toi on iso toi Metal Gear. Se on kaksi reikania tossa. Kiitos. Vitu siisti. Nyt hukkaa haintia taistelu. Se on silleen, että lolma on täällä. Granaatteja vaan heittäis varmaan. Se on tuo varmaan. Ei tuu taistelu. Eikö? Okei. Artilleri tuli tavas näin. Oli kyllä härski vetokypeli toi kunnon trollaaminen, että ei, sä voit vaan kävellä siitä läpi täällä kertaa. Epäonnistut monta kertaa ja sitten... Ehkä sinne on halunnut vaan tehdä semmosia helpotuksia sinne. Eikko päätöksiä myös. Voisitko ite vähän helppoa, että sä voit vähän helppoa? Sieltä tulee joku... Kukkova laittaa sen viukuhina pois päältä, mutta kädellä vanha. Voihan pippeli mä kuolla. Seiska oli lyhyt. Olen 40 minuuttia tätä venttiä jäljellä. On tää mukavaa, mutta ei ole niin paljon katsoja sillä, kun... Mitenkä sen tulisi? Niin onks tää seuraava kenttä siis ihan vitu? Niin onks toi kasi nyt ihan sika pitkä kenttä vai? Oh. Sitten nousin melkein suosio niin jättää sit sen tähän niin kun, ja sitten jatkaa sit ensi kerralla tästä melkein. Omassa jossain sit hyvissä sitten. Tai sit täällä joskus sitten. Kun ei eikö sä silleen, että puoleen väliin istut silleen niin kuin, että mistä mun pitikään jatkaa tässä kentässä? Muista tallentaa on... sitten, ettei tarvi mennä tossa noin. Joo.
Eikä silleen niinku minä tai Twin Snacksin kanssa. Resetoin konsoli kakkoselle vaiheessa. Niin. Aina. Joo, no psykomatiksista asti niinku vähän uudestaan. Se oli silloin mulle vähän sokkona löytää sitä nappia, mistä se vaihtaa sen kakkosen levy ulos. No kumminkin, kyllä mä sen 6,5 tuntia pelasin nyt kuitenkin, että... No se on pitkä aikoja. Joo, ottaa ne toimii. Et jatkaa sen tosta 8-kentän sitten joskus myöhemmin. Jos oikeesti on niin pitkä sitten, niin... Onko se potti ottanut lopaa, että näköjään? Otti lopaa, mä katosin toiselta lasauttaa. 4 tuntia 21 minuuttia on stream. Joku neljä, siis 4,5 tuntia siis piti sanoa, eikä viime. Mut se meni noin 20 minuuttia, about meni siinä säätämisessä. No eli nelipäni tuntiakin ihan pelaamistakin on ollut siinä. Tai tämmönen kolmas päivä, että on vähän tämmönen extemporeeni, niin... Eikä mitään 8 tuntia. Niin, se antako kyllä tuntuu vähän kropassille, että särkee päätä ja se on... Varsinkin se perjantainenkin. Olko ole sehän huono olla, että ei nyt pysty pelaa enää mitään, että on sehän ihan jäätävä olo. Onko Peippokin tulossa vannaaksi? On. Mutta niin vaiheessa kuin siellä. Kiitos, kun muistit. Minun piti joku loppuvideokin editoida tähän. Mutta mä en kerennyt sitä editoimaan loppuun. Nonni. Oli nautellut vähän Metal Gear-pätkiä. Siinä olisi ollut hieno kollaasi Metal Gear-lausunto. Josta suuri osa oli likuidi uute. Semmoinen remix-video-idea oli. Non. No, ehkä seuraava kerran sitten kerkeen, kun ei ole stressiä. Tien semmosen pätkän. Enpä väittäisi, että tässä on ehkä hienoin Metal Gear tässä pelissä. On se paljon paremman näköinen kuin se... Jos sä teet skomedeen mallina, niin se on paremman näköinen kuin Metal Gear. Siinä on vähän samaa näköä tossa kuin Rexin kanssa. Se reikaa, mutta siinä on kaksi reikaliin siinä. Simi vaan puhuu siellä pullista. Hyvää pullaa. Simi katsos, kuka se on oikein sen lähetyksen kaappasen. Chris perkele. Nyt tulee se pitkä power plant stage. Tai jos tarkemmin ajattelee, että nyt niin pitkältä näin vaikuttaa. Tähän kohta muista ihan sopivaa lopettaa. Lopetetaanko ennen aikoja? Vai pidäänkö vielä?
Metal Gear Solid puoleen tuntia. Ei pysty. Mikäkö on Metal Gear Solid World Record? Se on jotain 40 minuuttia tai 50 minuuttia. Jännä muuten, se ei muuten antanut mulle uutta helaa ollenkaan. Se on tota ennätys on 1 tunti. 08. Eihän 1 tunti 03, se on päivitty. Jaa, nyt sain tämän hyvä päivitty. Mitähän voi sitten saada? Joku Angerfin game on tää 7 tän lista. Easily. Suomalainen pääs lista. Mä tykkäisin näkemään Post Babel ihan leikitisti pelattuna. Joo, se hyvä näkö. Jossain määrin ehkä turhauttava. Vähän turhauttava, mutta silti hauska peli kuitenkin. Jos olisi niin kuin enemmän semmoista niin kuin mielenkiintoa ja semmoista niin kuin aivot toimisi paremmin, niin tämä menisi paremmin. Tämä on sehän tunkkainen olo tällä hetkellä. Oletko sä loppubiisiä valinnut? En. Et ole valinnut. Pistetäänkö joku loppubiisiin? Tarviko tässä mitään loppubiisiä laittaa? Odo hetki. Eikä Framerkaan pudonnut kuva 50 000 apalta. Vähemmän kuin MGS4. Niin. Laitakka tämä biisi soimaan ja laitat sen endscreeni siihen. Tässä vaan taikoo se endscreeni vaan tähän. Tuossa, tämä on hyvä biisi. Sitten se on kumminkin silleen ihan musiikit ihan kaakossa silleen niinku, että ai saatan. Laitat sitä valmiiksi, sitä vähän alemmaksi, sitä, sitä selaimen volyymiä. Nämä OCR-miksit tähän on semmosia vapaasti soitettavia, että ne ei niinku muteta taas striimiä. Tallennetta. Minne sä sen laitat tonne? Ja kiitos kaikille, jotka olivat meidän maratonin aikana täällä ja sen sellaista. Kiitoksia omastakin puolesta. Very nice vihjer, mutta oli vähän huonommin järjestelty, kun se tehty. No, ehkä sitten vähän paremmin. OFG. No, nyt se katkes, kun mä vaihdan sivua. No niin. Se oli hienosti vetty. Tällä biisillä lähdetään. Se biisi katkes vähän niin kuin saman tien. Hyvä, no, okay. Kuitenkin. Kiitos vielä kerran kaikille. Ja näkyy jossain muiden striimien merkeissä. Hyvät työt kaikille ja maanantai alkuja. Hei hei. Moi moi.